hevosta. Aluksi hän tuli niitylle. Auttakaa minua, linnut. Oletteko nähneet Tommia missään? Emme tosiaankaan. Tulimme juuri eteläisessä, vietimme koko talven. Pikku vuohi, tiedätkö sinä, missä Tommi on? Pää. Minä en tiedä mitään. Olen ihan pieni. Joki, kerro minulle. Veitkö sinä Tommin? En. Annan sinulle uudet kenkäni. Oi, etkö halua lahjaani? Joki, sinä tiedät kaiken. Ole kiltti, auta minua. Varmasti osaat auttaa. Ota vastaan nämä kengät lahjaksi ja kerro minulle, mistä löydän Tommin. Kiitos, Joki. Suuri Joki, sinä autat minua. Oi, minne viet minua? Kaunista. Oi, sotilaat! Kertokaa minulle, missä olen. Mitä täällä metelöidään? Kuka sieltä tulee? Annako minä autan sinua? Kiitos. Paljon kiitoksia. Minä olen Rova Gardenia. Kuka sinä olet? Minun nimeni on Suvi. Lopettakaa heti tuo rummutus. Heti. Lopettakaa heti paikalla. Voi lapsiparka, olet varmasti väsynyt ja nälissäsi. Ei minulla ole mitään hätää. Tule vain, lapsi pieni. Älä pelkää. En minä pelkää. Minun pitää mennä etsimään ystävääni. Kaikki aikanaan. Nyt sinun pitää syödä ja levätä vähän. Hyvä on. Voi, voi miten kaunista. Asutko sinä täällä? Voi miten ihania kukkia. Tulehan nyt, Suvi. Voit leikkiä puutarhassa myöhemmin. Tule nyt. Tule, tyttö kulta. Sinun pitää levätä. Myöhemmin saat kertoa kaiken siitä kadonneesta ystävästäsi ja siitä, miten olet joutunut näin kauas kotoa. Tule tänne, Suvi. Paina pääsi orvokki tyynylle. Täällä on niin kaunista. Minua todella väsyttää. Kas niin. Lepää siinä. Minä valvon sinun untasi. Nuku vain. Unohda kaikki huolesi. Voi miten hertainen pikkutyttö sinä olet ja miten kauniit hiukset sinulla on. Kas niin, untemaille. Ahaa, haluatte kysyä minulta, että miten tämä Rouva Gardenia oikein liittyy tarinaan? Minäpä kerron. Itse asiassa hän on noita. Mutta, rakkaat lapset, ei mitään syytä huoleen. Rouva Gardenia ei ollut sellainen noita, joka tekee ilkeyksiä. Hän oli kiltti noita, joka vain halusi Suvin omaksi seuraneidikseen, mutta siitä ei tullut mitään.
Missä minä olen? Rouva Gardenia. Paljon kiitoksia. Olitte hyvin ystävällinen. Mutta minun pitää mennä nyt. Minun on löydettävä Tommi. Missä hän onkaan nyt? Minulla on niin ikävä. Oho, ruusuja. Punainen ja valkoinen, aivan kuin meillä. Oi, Tommi. Missä tahansa oletkin, minä löydän sinut. Voi kamalaa, sotilaat alkavat soittaa. Ei, ei, älkää soittako, muuten rouva Gardenia herää. Kiitos. Ja nyt portti. Ole kiltti ja avaudu. Minun on pakko jatkaa matkaa. Ole kiltti ja päästä minut pois täältä. Kiitoksia, portti. Oh, hyrsky. Mutta en voi jäädä tänne. Hei, tyttö! Mitä sinä siinä kivellä istut? Oi, kuka sinä olet? Ystävät kutsuvat Heikiksi. Minun nimeni on Suvi. Lapsukainen, mitä sinä teet yksin tällä autiolla rannalla? Etkö pelkää, että sinulle voi tapahtua jotain pahaa? En pelkää. Olen vain eksynyt. Etsin ystävääni Tommia. Hän on kadonnut. Kuule, Heikki. Osasitko sinä kenties auttaa minua etsimään häntä? Vai niin? Sinä pidät hänestä? Pidän. Me olemme parhaat ystävät koko maailmassa. Ehkä voin auttaa sinua. Ehkä en voi. Kaikki riippuu näet siitä, millä tuulella satun olemaan tietyllä hetkellä, hyvällä vai huonolla. Tämä päivä tuntuu hyvinkin sellaiselta, jolloin ole voisin kiltti, haluta jakaa tietojani muille, eli tässä tapauksessa kertoa sinulle, olenko nähnyt rakasta poikaystävääsi. Toisin sanoen, ihmislapsi, tänään sinua voi onnistaa. Niin että mitä? Sano ihan selvästi, autatko minua etsimään ystäväni Tommin? Tottahan toki. Tiesitän sinä sen. No niin, se poika. Hänellä on pellavan vaaleat hiukset kuin sinulla. Se on hän. Hän elää kuninkaan linnassa. Ihan tässä lähellä. Voi, ihanaa. Sinä olet nähnyt hänet. Tule juostaan sinne heti. Hei, älä mene. Et voi mennä sinne noin vain.